käänny siitä vaan ympäri ja mene. Lähdään. Tänähän on kokouspäivä, hallituksen kokous, eli helkatin tylsä päivä mulle ja se tietää sulle muita hommia. Okei. Palaat. No jos Sampo olisi joku koira tai eläin, niin toi on tosi vaikea kysymys. Mikähän se voisi olla? Ehkä se olisi joku semmoinen Jack Russellin terrieri, että vähän säntäilee joka paikkaan ja kauhean energisenä ja sellaisena menee paikasta toiseen. Että ehkä se. Eli mä oon Heta ja mä oon ollut täällä Jounin kaupassa. Nyt on joulukuun alku, niin kohta tulee 10 kuukautta. Mä aloitin sesonkityöntekijänä viime helmikuussa. Siitä mä oon sitten lähtenyt ja vastuu on koko ajan vähän kasvanut, vähän huomaamatta. Koko ajan tullut kaikkea lisää. Ja täällä mä nyt on ja täällä mä tykkään olla. Että ei mitään. Kaikkea, siis mulle kuuluu ihan laidasta laitaan, milloin mitäkin laskuja teen ja huolehin. On niin hullulta, kun se kuulostaakin, niin mä oon vähän niin kuin Sampon sihteeri. Eli homma on niin kuin ihan laidasta laitaan ja mitä nyt ikinä Sampo ja Minttu keksiikään, niin mä oon hoitanut sitten, niin kuin auttanut niitä noissa hallinnollisissa puolissa. Ja sit, kuten huomasit, niin mä oon tänä aamuna kassalla. Ja... No niin, eli Jokiperän Jarkko, myymäläpäällikkönä, vähän vajaa puoli vuotta tässä olluna. Tuli hiljaisimpaa aikaan tänne. Nyt tässä ruvetaan sitten kautta ja ollaan valmistauttukin kautta, että pikkusen jo virkistyy. Että vähän erilainen meininki kuin sillä toukokuun viimeisellä viikolla oli täällä. Taustasta sen verran entinen kauppias itsekin, samanlainen titteli kuin Sampolla. 3,5 vuotta kerisi olla kauppiaana ja Sampo haki myymäläpäällikköä tänne. Niin ihan haasteen vuoksi lähdin sitten. Ei ollut tarvetta välttämättä lopettaa, mutta tai eikä ollutkaan, mutta onhan nyt melkoista meininkiä täällä. Muutama hiljaa. Ehtisikö Ville käydä, kun mä oon tällä tauolla? Mä oon tässä vieressä, niin mä oon tässä. No jos Sampos korsas varmaan terrieri. Ja sen takia, että sillä on vauhtia ja se on aika päättäväinen luonne. Ja se keksii kaikkia pahuentekoja kanssa se koira, niin eikö se Sampo sovi aika hyvin kanssa? Mä oon ollut 3 kuukauden ikäinen vauva, kun mä oon ollut ekan kerran äkäslompolossa. Niin mun vanhemmat on siis Lapin hulluja, ylläshulluja, äkäslompolohulluja, miten se nyt kuvailisi. Ja meillä on ollut semmoinen viikko-osake tossa, niin mä oon pyörinyt täällä ihan lapsesta asti. Ja joskus muistan, kun äiti heitti mulle, että sitten isompana voitte tulla sitten Jounin kauppaan sesonkin töihin. Ja sitten kappas vaan, mä yhtäkkiä löysin kiitti niitä. Mä oon niin vasta 22, mutta mä kävin lukion ja tein ohessa noita paikallisessa K-Marketissa hommia. Ja sitten lukion jälkeen oli ammattikorkeassa ja sitten mä yhtäkkiä sain päähän pistoon, että mä hainkin tänne töihin. Ja sitten nyt mä oon täällä ja ei ollut huono valinta, että kyllä mä oon tykännyt hirveästi olla. Olen Kainuusta Suomussalmelta lähtöisin, asunut aika monessa paikassa aikaisemmin. Lapista tykkää, ollut aina ne haaveet tulla tänne Lappiin ja nyt kun tätä kautta pääsin, niin en kyllä päivääkään vaihtaisi poikki. Jos Sampo olisi eläin, niin se olisi varmaan nopea liikkeinen ja liikkuisi paikasta toiseen. Ja kuitenkin, ettei vahingoittaisi toisia eläimiä. Että en nyt osaa sitten sanoa, mikä eläin se sitten olisi. Eli ei olisi petoeläin? Ei petoeläin tietenkään. No mua työhaastattelussa haastatteli Sampo ja Minttu, että mä olin sellainen erikoinen tapaus, että mä tulin junalla tänne sitä haastattelua varten yhdeksi päiväksi. Ja ne oli sitten lauantaipäivä ja ne haastatteli mua sitten tuolla ylhäällä neukkarissa ja se kesti pitkään, että niin kun me juteltiin sitten tavallaan se haastatteluosio oli hyvin lyhyt ja ytimekäs, että käytiin mun kokemukset ja suosittelijat ja muu niin kun läpi. Ja sitten me juteltiin ihan kaikesta, että niin kun mitä mä tykkään Lapista ja mikä on mun näkemys Jounin kaupasta. Kun muistan jonottaneeni tuossa pienemmässä Jounin kaupassa muun muassa ostoskärryjä, että mä oon aika monta kertaa käynyt ja muistan, kun tää isompi rakennettiin, että niin kun tavallaan oon nähnyt sitä turistinäkökulmasta tosi paljon sitä Jounin kaupan, niin sitten keskusteltiin siitä, mutta haastattelu oli ihan, mulla jäi ihan tosi hyvä maku siitä mieleen. Ja tosi semmonen energinen on, niin varmaan joku terrieri olisi ehkä aika semmonen kuvaava. Sampo olisi koira, se olisi varmasti vinttikoira. Minkä takia? Se on nopea eläin. tai sitten jänis, jos se olisi joku muu. No mä oon tekijä.
Mangusti. Mikä takia mangusti? Me miettiä, se tuli ensimmäisenä mieleen. Se on kuitenkin aika semmoinen eläväinen ja no eläväisyydestä ehkä tuli ensimmäisenä mieleen. Melko vilkas koira. Koira. Millainen? No, semmoinen vauhikas, joka menee tosi niin kuin eteenpäin ja on semmoinen hirveän villi ja eloisa. Aika vauhikkaita päivät, mutta toisaalta taas sitten itse tykkään siitä paljon, että on semmoista menoa ja meininkiä, että emme viihtyskään, jos se olisi semmoista tasaista jollottamista. Tämä on kyllä semmoinen työpaikka, että kun sä aamulla astut ovesta sisään, niin sä et ikin tiedä, mitä. Jos sä suunnittelet jotain, että sä teet tänään, niin se ei tule varmasti toteutua. Siis jos Sampo olisi eläin, niin kyllä se olisi marsu varmaan. Punaperse paviaani esittelee paikkojansa koko ajan ja niin päin pois. Silleen se meni. Täällä on tosi mukava työyhteisö kyllä, että huumoria viljellä aika paljon. Semmoinen hyvä pörinä on koko ajan päällä, että porukka tekee kyllä töitä, mutta hauskaa meillä on silti täällä. Niin kuin itse tykkään olla täällä, että työkaverit on ihan mahtavia ja voi puhua ihan mistä vaan. Ja sä voit kertoa, kun sulla on huono päivä, sä voit kertoa, kun sulla on hyvä päivä. Et minusta täällä jopa niin huonot päivät on tosi harvassa, kun astut tuosta ovesta sisään, vaikka olisi huono päivä, niin se kääntyy kyllä hyväksi. No kyllä se Sampo on just sellainen, mitä tässä sarjassa näyttää, että Sampo on.